Vuosittain aurinko tarjoaa 10 000 kertaisen määrän energiaa ihmiskunnan tarpeisiin nähden. Potentiaali aurinkoenergian tuotantoon on suurin siellä, missä maapallon valtaväestö on ja missä on yhteiskunnan sähköistämiselle myös suurin tarve. Pohjoisissakin oloissa saatava vuotuinen aurinkoenergian määrä on yllättävän suuri, noin puolet aurinkoisten maiden energian määrästä. Verraten voisimme pohtia, valittaisimmeko, jos meillä olisi puolet Norjan öljyvaroista. Aurinkoenergia on monissa paikoissa saavuttanut saman hinnan kuin verkossa ostettava sähkö, ja järjestelmät yleistyvät myös Suomessa. Aurinkosähkön kannattavuuden määrittää auringon säteilyn määrä ja paikallinen sähkön hinta. Jälkimmäinen on hyvä muistaa, ja esimerkiksi Kiinassa auringon säteilyä on hyvin saatavilla, mutta koska paikallinen sähkön hinta on alhainen, aurinkosähkön tuotanto on kannattavampaa esimerkiksi Saksassa. Koska aurinkoenergia tekee kovaa vauhtia läpimurtoa, on hyvä kysyä, mitkä ovat tämän päivän keskeiset tutkimuskysymykset aurinkoenergian osalta. Tässä sana kestävyys on keskeinen. Se tarkoittaa tuotannon ja materiaalien ympäristöystävällisyyttä, aurinkokennojen elinaikaa ja kennojen kierrätettävyyttä. Uusien kennotyyppien tutkimusta motivoi usein edullisempi, massatuotantoon sopivat valmistustekniikat, kuten painomenetelmät, ja vähemmän energiaa kuluttava prosessointi. Niille voidaan aurinkokennojen valmistukseen menevää energian määrää pienentää huomattavasti. Perinteisillä pii-aurinkokennoilla energian takaisinmaksuaika on keskimäärin noin 3 vuotta, kun taas uusilla kennotyypeillä, kuten perovskiitti-aurinkokennoilla, tämä aika on vain muutamia kuukausia. Nämä uudet kennot ovat myös saavuttaneet erittäin korkeita hyötysuhteita, ja sillä saralla mahdollisuudet parantaa on rajalliset. Yhtä aktiivista valoa sähköä konverkoivaa materiaalia käyttämällä teoreettinen hyötysuhde on hieman yli 30%. Sekä pii- että perovskiitti-aurinkokennoilla päästään jo yli 20% hyötysuhteisiin. Mahdollisuudet parantaa on siten rajalliset. Mikä sitten uusien aurinkokennojen tekniikoiden keskeinen haaste on? Yksi tärkeä on elinaika. Perinteisesti piikennolla on saavutettu vuosikymmenien kestävyys, mutta uusilla tekniikoilla jo vuosien kestävyyden saaminen on haastavaa. Kuten mainitsin aiemmin, mahdollisuudet kasvattaa hyötysuhdetta on rajalliset, mutta elinaikaa on mahdollista kasvattaa moninkertaiseksi ja siten kennosta saatavaa energian määrää. Materiaalien ikääntyminen on haastava tutkimusaihe, koska uudet kennotyypit koostuvat monista eri materiaaleista ja yleensä kaikissa niissä tapahtuu jotain muutoksia kennojen ikääntyessä. Ei ole yksinkertaista päätellä, mitkä muutoksista ovat tärkeimpiä ja miten ikääntymistä voisi estää. Materiaalit myös usein ikääntyvät eri lailla yhdistelminä kuin erillään. Tämä monimutkaistaa tutkimusta. Toinen haaste on myös ikääntymistutkimuksen kesto. Jopa nopeutetuilla ikääntymistesteillä kestää vuosi, jotta saa 10 vuoden ikääntymistä kuvaavan tuloksen. Tarvitaan uusia tekniikoita, esimerkiksi mallinnusta ja tekoälyä tilanteen ratkaisemiseen. Perinteistenkin aurinkokennojen osalta kestävyys on mielenkiintoinen kysymys. Kennojen hinta on tullut alas ja osittain myös käyttämällä edullisempia materiaaleja. Keskeinen kysymys onkin, miten voisi valmistaa helposti uusien edullisempien materiaalien kestävyyden vuosikymmeniksi. Toinen tärkeä kysymys on aurinkokennojen materiaalivalinnat. Materiaalien riittävyys ja ympäristöystävällisyys. Etenkin uusissa aurinkokennotyypeissä, kuten perovskiitti-aurinkokennoissa ja värjäinen-aurinkokennoissa, voidaan käyttää hyvin monia erilaisia materiaalivaihtoehtoja. Keskeistä on esimerkiksi harvinaisten metallien korvaaminen laajasti saatavilla olevilla, mielellään uusiutuvilla materiaaleilla. Yksi esimerkki on esimerkiksi platinan korvaaminen värjäinen-aurinkokennoissa hiiletyllä panimomäskillä. Usein ajatellaan, että biopohjaiset materiaalit olisivat kestävyydeltään heikompia kuin perinteiset materiaalit, ja joissain kohdin tämä on myös totta. Mutta esimerkiksi biohiilen kohdalla hiilen käyttäminen platinan sijaan estää tiettyjen keskeisten ikääntymismekanismien vaikutusta.
Hiilielektrodilla on laaja pinta ja ala ja se pystyy itsensä imemään vettä ja siten stabiloimaan aurinkokennoa. Mielenkiintoisia uudet materiaalit ovat silloin, kun eivät pelkästään korvaa perinteisiä materiaaleja, vaan tuovat myös uusia funktionaalisuuksia, mitä muuten ei voida saavuttaa. Ympäristöystävällisyys on kuitenkin paljon monimutkaisempi asia kuin aluksi näyttää. Usein keskitytään vain materiaalien valmistuksen ympäristövaikutuksiin, mutta esimerkiksi materiaalien kierrätettävyyttä aurinkokennojen osalta tutkitaan harvemmin. Aurinkokennot koostuvat useista eri materiaaleista, ja vaikka monille niistä, kuten lasi ja muovi, on olemassa kierrätysmenetelmiä, niitä ei välttämättä voikaan kierrättää osana monimutkaista laitetta. Kierrätysteemaa onkin hyvä lähestyä siitä näkökulmasta, että mitä on keskeistä saada kierrätettyä. On arvioitu, että tulevina vuosikymmeniä merkittävä osa maapallon hopeavaroista on sidottuna aurinkokennoihin. Hopea onkin yksi niistä materiaaleista, joita on ollut vaikea korvata ja joka olisi keskeistä saada talteen. Voisi miettiä, eikö kierrätysongelmia voisi miettiä myöhemmin. On kuitenkin tärkeää huomata, että tiettyjen materiaalien yhdistäminen voi tehdä kierrätyksen ei vain kalliiksi, mutta pahimmillaan myös teknisesti mahdottomaksi. Näin ollen, jos kennojen kierrätettävyyteen panostetaan nyt osana muuta materiaalien tutkimusta, niin voidaan tulevaisuudessa välttää isoja ongelmia. Materiaalit ja laitteet kierrätetään missä tahansa päin maailmaa, jos se on taloudellisesti kannattavaa. Näin ollen pohtimalla, minkälaisilla kennorakenteilla ja materiaalivalinnoilla päästään kierrätyksen taloudelliseen kannattavuuteen, ei pelkästään rajoittuen tekniseen toimivuuteen, tuetaan parhaiten kestävää kehitystä. Joskus erilaiset kestävän kehityksen tavoitteet voivat olla myös ristiriidassa. Esimerkiksi kulta on kallis ja harvinainen metalli, ja sen takia olisi hyvä keksiä sille muita vaihtoehtoja. Toisaalta taas kulta on hyvin arvokas materiaali, ja kierrätystä ajatellen kullan käyttäminen aurinkokennoissa olisi merkittävä taloudellinen motivaattori esimerkiksi peruskiitti aurinkokennojen kierrättämiseen ja sen varmistamiseen, että käytetyt kennot, joissa saattaa olla ympäristön kannalta haitallisia aineita, tulee käytön jälkeen kierrätettyä. Tällaisia teemoja tutkitaan tutkimusryhmässäni Turun yliopiston materiaalitekniikassa.